Kuoleminen on ankaraa työtä ennen kaikkea kuolevalle itselleen, mutta myös läheisille sekä kuolevien kanssa työskenteleville. Tämä kirja on ehkä hieman surumielinen kertomus elämäntyöstä, joka ei sitten lopulta johtanutkaan sellaiseen brittiläistyyppiseen saattohoitoon, johon olisin sen halunnut menevä. En pyri kirjoittamaan historiikkia, enkä muutoinkaan pyri dokumentoimaan saattohoidon tapahtumia niin kuin ne tapahtuivat todellisuudessa. Tämä kirja on pikemminkin tilitys sekä ajatuksen virtaa kaikesta siitä, mitä muutoksia 27 vuoden aikana on tapahtunut oman näkemykseni mukaan kuolevien hoidossa ja samalla oman pään sisällä. Kärsimys on inhimillinen erityispiirre. Vielä ei ole olemassa konetta, joka tuntisi kipua. Saattohoidossakaan kärsimystä ei pidä identifioida ainoastaan luonnontieteelliseksi ongelmaksi.